Ja Padelkunkista Jari, terve! Seuraava video aika ja tällä kertaa aiheena meillä olisi tämmönen uusi 4Onin Swift Grip. Ja tämä esitellään tämä tuote nytten kauttaaltaan ja kuinka se asennetaan ja annetaan meidän tipsit tähän asennukseen. Eli itse kahvahan on tämmönen niin kuin silikonikumimainen pehmeä, mutta muotoiltu kahva, jossa on tämmöisiä oktagoneja, eli 8-kulmioisia ohuempia kohtia. Eli kun ne laitetaan kättä vastaan ja maillaan, niin saat varmasti tarkemman tuntuman maillaan. Sitä tässä on haettu, mutta sitten tässä on nämä paksummat kohdat kuitenkin täällä. Niin näillä paksummilla kohdilla on sitä iskun vaimennusta ja värinän vaimennusta, mitä se haetaan sitten, että saadaan kahvasta paksumpi sekä sitten myös käsi ystävällisempi. Perinteisesti pakettiin verrataan muihin, niin myyntipakkauksessa tulee poikkeuksellisesti nyt mukana 4Onin grippikin sitten. Eli tämän tuotteen kun ostaa, niin sä saat kumikahvan lisäksi myös overgripin paketissa mukana. Sitä ei tarvitse erikseen ostaa. Ja mitä muuta myyntipakkauksessa on, niin myyntipakkauksessa on myös sitten nämä perinteiset asennusliuskat. Eli asennusliuskojen ideahan on se, että kun nämä laitetaan tänne kumikahvaan 4 seinämälle ja niiden avulla liuutettaisiin tuonne kahvaan, mutta tämä on sen verran elastista, kuten tuo R-grippi meidän valikoimassa, että tämä on helpompi ehkä rullaustekniikalla laittaa. Ja mä näytän tämän rullaustekniikalla asennuksen tässä, että liuska-asennuksia löytyy tuolta 4Onin omilta verkkosivuilta, miten liuskolla asennetaan, mutta siinäkin ne yllättäen on lipsauttunut sille, että se itse vetovaihe on jätetty piiloon, koska siinä on aina vähän haasteellista liuskojen kanssa. Mutta minä lähtisin tämän asentamaan nyt yksinkertaisesti sillä tavalla, että kun sulla on kapeampi pää, niin kapeampi pää edellä lähdetään rullaamaan tätä rullalle. Ja nyt kun tämä menee tänne kahvalle, niin tässä itse kahvassa on yläosassa molemmin puolin 4On logo, niin ne tulee lopulta lyöntipinnan suuntaisesti, eli se sitten tulee huomioida siellä loppuvaiheessa kun asennat. Mutta nyt lähtisin tämän rullaamaan, eli mä venytän tätä hivenen ja lähden tekemään tästä tämmöisen rullan. Voi ottaa sormia aina välistä. Vähän joutuu väjättämään tätä tässä vaiheessa. Ja kun tätä väjätetään, niin tää saadaan sitten pistettyä rullalle paremmin. Ja kun se on saatu tänne lähes loppuun asti, niin tää on pienellä kerällä. Ja nyt kun mulla on tämmönen pieni nyytti jäljellä tästä, niin tässä vaiheessa laittakaa tämä rannehihna täältä läpi. Ja rannehihna kun on saatu tonne läpi vejettyä, niin on vielä yksi kierros pyöräytäntä rullaksi noin. Niin helpoin tapa tämä on tuonne kahvalle pyöräyttää, niin toinen reuna edellä venyttäen tuohon kahvan päälle. Eli laitan peukalle tänne yksinkertaisesti sisälle tuosta ja pyöräytän sen tuohon kahvan päälle. Eli se on tämän näköinen nyytti tässä vaiheessa. Nyt tätä päästään sitten muokkaamaan, vetäskää rannehihna pois ja tästä vedetään sitten tämä itse kumikahva tänne niin kuin oikealle paikalleen. Eli nyt mä saan liuutettua tätä tässä kahvan päällä ja alun kohdalleen käytännössä. Ja nyt kun se saadaan tuo perä tuohon oikeaan kohtiin lopulta tässä laitettua pienellä vedolla, niin tässä kohtaa niitä liuskoja kun pitäisi sitä repiä ja yrittää saada, niin itse kahvahan menee paikalleen aika nätisti kerrasta sitten. Ja meillä kävikin tässä nyt sillä tavalla, että ei edes ole harjoituskappale tämä video, vaan suora otto meillä. 4Onin logot tulikin suoraan lyöntipinnan suuntaisesti. Ja jos sulla nyt sattuisi olemaan mailla, missä on kahva lyhyempi, niin tätä voi lyhentää sitten tätä kumikahvaa. Koskee noita kaikkia malleja, että ei tarvii ylipitkiä laittaa, mutta tämä aika nätisti asettuu tänne mailan yläosaan sitten. Mitä sitten tarvitaan tehdä, niin sitten laitetaan tämä overgrippi. Ja tämähän on perinteinen tämä overgripin asennusta. Näitä on tehty ennenkin. Poistakaa tämä tarranauha. Minä otan tässä aina tässä vaiheessa nämä pienet suojapaperit pois täältä. Sekä sitten avaan jo valmiiksi tätä taustaa, mutta mä en poista tätä koko taustanauhaa. Ja laitan tämän tuohon mailan kylkeen nyt kiinni. Ja tässä kohtaa tehkää myös tähän rannelenkkiin tänne pieni solmu, mikä on aiemminkin neuvottu. Jolloin tämä rannehihna ei tule eteen. Eli nyt se on tommonen tötterö tossa. Ja overgripistä riippuen, niin näissä on yhdellä tai kahdella puolella aina perinteinen suojamuovi. Ja suojamuovit sitten poistellaan tästä gripistä. Ensimmäinen kerros ainakin löytyy tuosta. Ja tässä 4Onilla näkyy molemmin puolin
otetaan toinen puoli. Noin. Ja edelleenkin Overgrippissä aina on tää leikattu kapeampi pää, niin toisella puolella on sitten tämä aloituskiinnitystarra, mitä me käytämme. Avataan se, jonka jälkeen otetaan maila käteen. Ja suosittelen aloittamaan Overgripin laiton aina kahvan mailan sivuseinämän puolelta, niin siihen ei tule niin paksua kerrosta sitten tuohon kämmen pohjaan, kun pidät mailla. Pien alkuun peukalolla vähän kiinni. Overgrippi voi tulla millin parikin yli tuosta reunan. Ja tässä tullaan Overgripin eroihin. Tämä 4Onin oma Overgrippi on ehkä jäykempää materiaalia kuin jotkut toiset, mutta ensimmäinen 1,5 kierrosta tuohon nätisti päällekkäin ja sen jälkeen lähdetään viemään eteenpäin. Jos haluat paksun kahvan, niin laita 50-50, eli puolet peittoon, puoleksi päällekkäin, se on paksumpi. Jos haluat ohuemman kahvan, niin sitten tänne maun mukaan. Ja äänestäkin saattaa kuulla tämmöinen pieni narina kuuluu, semmoinen kättä vasta. En vedä liikaa, mutta kuitenkin kiristän sopivasti sitä. Mikä on sopiva, niin se tarkoittaa, että se on napakasti tuo grippi, eikä kannata liian löysälle laittaa. Ja älkää lopettako gripin laittamista tuohon, mihin kahva päättyy, vaan sitä voi nostaa tänne ylemmäksi. Ja kun mennään ylemmäksi, niin tässä kohtaa voi vähän väjättää sitten enemmän, niin se asettuu nätimmin tuo grippi. Jos olisin hallilla, laittaisin peukalon tuohon, vetäisin tuosta Overgripistä ja sen jälkeen se leikatun pään taittaisin tälleen 2 kerroin ja siihen laittaisin teipin päälle, tulisi parempi siinä vaiheessa. Mutta nyt kun me ollaan tässä taas niin sanotusti myymäläolosuhteissa ja kotiolosuhteissa ajatellaan, niin leikkaan tämän ylimääräisen palan pois. Ja taas kerran näin päin kun minä asensin gripiin, niin kahvan suunnalta lyötinpintaan nähen tehdään samannäköinen viisti kuin tuolla gripin alkupäässäkin oli. Miksi? Niin sen takia, että tämä grippi asettuu nyt sitten paremmin tähän kahvan päälle. Laitan vielä mutkan tuolta poikki. Noin. Tää on hivenen jäykempää materiaalia kuin jotkut gripit. Ja sitten kun pääst loppuun, niin ei muuta kuin teippi käteen. Teippi tänne kahvan päälle. Näin on ehkä väärinpäin tässä vaiheessa, mutta ja sen jälkeen laitetaan teippi tänne paikalleen. Ja minä liuutan tätä taustapaperia tässä kiinnityksen aikana. Mä en irrota tätä kokonaan. Minun mielestä tämä on vaan parempi. Sinne ei tule rasvaisia sormia väliin. Ja asennan tämän nyt näin, niin se, tällä tavalla kun se on tehtaallakin asennettu. Eli siitä tulee nyt tämän näköinen tästä Overgripistä. Ja tää on nahkea, tahmea, mutta mä ei ole sellainen sticky tämä 4Onin oma Comfort Overgrip, mitä ne käyttää. Hyvän oloinen, mutta kahvasta tulee tosi miellyttävä. Tää korostaa mailan kahvan muotoa, asennettuna tämmönen kumikahva tähän mailaan, mutta lämmin suositus ehdottomasti tälle. Ja tämähän nyt tuli tähän 4Onin tuoteperheeseen kokonaisuutena, eli nyt heiltä löytyy tää Swift Grippi, joka sisältää Overgripin. Sieltä löytyy myös sama Overgrip ja meidän valikoimasta irtaallaan. Värinä on valkea. Totta kai sieltä löytyy kaikille tuttu 4Onin grippispray. Ja sitten löytyy 4Onin Total Dry, joka on käsiä kuivattava. Eli tämä suihkutetaan käteen ja estää käden hikoilua. Näitä vastaavia tuotteita useampiakin markkinoilla olemassa, mutta näillä kun mennään eteenpäin, niin pito on kyllä parhaimmillaan ja säästetään monelta harmilta tuolla pelaatessa. Ei muuta kuin tällä asennusvinkillä niin päästä laittaa, eli Royal Padelin R-grippi ja 4Onin Swift Gripin voi tehdä tuolla rullaustekniikalla, mutta meillä myytävä Shoxin Lamina Padelgrippi on paksumpaa materiaalilta, ei toimi tällä rullaustekniikalla, eli siinä käytetään tätä liuska-asennuksia. Tämmönen video tällä kertaa, katsotaan mitä tuo ensi tarinassa sitten, niin jatketaan siitä. Se on moro!